mestari. Siellä Antti Myllylän jalkaa hoivataan, tuskin siinä kengän kiillotustoimenpiteestä oli kyse. Mestarien mestari. Jaa. Mestari, mestari, mestari. Myllylä on mestarien mestari. Mestarien mestari. Mestari. Myllylä on mestarien mestari. Jaa. Mestarien mestari. Myllylä. Mestarien mestari. Miten puolestaan pysäytetään Miro Kadmirin johtama vantaalaishyökkäys? Jaa, hyvä kysymys. Pitäis varmaan Miro saada piettyä itse aisoissa ensimmäinen. Sillähän se on oikeastaan joukkoja aika paljon tehnytkin tänä vuonna. Miro atleetti suojella. Miro pitäisi saada pysymään poketissa ja ei pääse tekemään koiruuksia. Siihen vaihtuu tämä hyökkäysvuoro. Donovan Williams ottaa hyökkäysvuoron omalle joukkueelle. Syötön katkulla puolestaan Antti Myllylä ottaa pallon peitetyllä pallon rähmäyksellä pallon takaisin ja hyökkäysvuoro takaisin Northern Lightsille. Myllylä on mestarien mestari. Jaa. Mestari. Myllylä on mestarien mestari. Mestarien mestari. Mestari. Myllylä on mestarien mestari. Jaa. Mestarien mestari. No ennen juhannusta Roosters tarjoili Northern Lightsille shokkihoitoa heti ottelun alkuun ja reilu viikko sitten Crocodiles teki tuo sama temppu. Miten Northern Lights tänään huolehtii siitä, että Taht ei toista tuota ensimmäisen neljänneksen traditioon? Jaa, mitä ei passa niitä virheitä tehdä ja... Siihen vaihtuu tämä hyökkäysvuoro. Donovan Williams ottaa hyökkäysvuoron omalle joukkueelle. Syötön katkulla puolestaan Antti Myllylä ottaa pallon peitetyllä pallon rähmäyksellä pallon takaisin ja hyökkäysvuoro takaisin Northern Lightsille. Siinä kanssa pähkinänkuoressa. Mestarien mestari. Myllylä on mestari. Myllylä mestari. Myllylä on mestarien mestari. Siellä Antti Myllylän jalkaa hoivataan, tuskin siinä kengän kiillotustoimenpiteestä oli kyse. Mestarien mestari. Jaa. Mestari. Myllylä on mestarien mestari. Mestarien mestari. Mestari. Myllylä on mestarien mestari. Jaa. Mestarien mestari. Myllylä. Mestarien mestari. Miten puolestaan pysäytetään Miro Kadmirin johtama vantaalaishyökkäys? Jaa, hyvä kysymys. Pitäis varmaan Miro saada piettyä itse aisoissa ensimmäinen. Sillähän se on oikeastaan joukkoja aika paljon tehnytkin tänä vuonna. Miro atleetti suojella. Miro pitäisi saada pysymään poketissa ja ei pääse tekemään koiruuksia. Siihen vaihtuu tämä hyökkäysvuoro. Donovan Williams ottaa hyökkäysvuoron omalle joukkueelle. Syötön katkulla puolestaan Antti Myllylä ottaa pallon peitetyllä pallon rähmäyksellä pallon takaisin ja hyökkäysvuoro takaisin Northern Lightsille. Myllylä on mestarien mestari. Jaa. Mestari. Myllylä on mestarien mestari. Mestarien mestari. Mestari. Myllylä on mestarien mestari. Jaa. Mestarien mestari. No ennen juhannusta Roosters tarjoili Northern Lightsille shokkihoitoa heti ottelun alkuun ja reilu viikko sitten Crocodiles teki tuo sama temppu. Miten Northern Lights tänään huolehtii siitä, että Taht ei toista tuota ensimmäisen neljänneksen traditioon? Jaa, mitä ei passa niitä virheitä tehdä ja... Siihen vaihtuu tämä hyökkäysvuoro. Donovan Williams ottaa hyökkäysvuoron omalle joukkueelle. Syötön katkulla puolestaan Antti Myllylä ottaa pallon peitetyllä pallon rähmäyksellä pallon takaisin ja hyökkäysvuoro takaisin Northern Lightsille. Siinä kanssa pähkinänkuoressa.
mestarien mestari. Myllylä on mestari. Myllylä mestari. Mestari. Myllylä on mestarien mestari. Siellä Antti Myllylän jalkaa hoivataan, koska siinä kengän kiillotustoimenpiteestä oli kyse. Mestarien mestari. Jaa. Mestari. Myllylä on mestarien mestari. Mestarien mestari. Mestari. Myllylä on mestarien mestari. Jaa. Mestarien mestari. Myllylä. Mestarien mestari. Miten puolestaan pysäytetään Miro Kadmirin johtama vantaalaishyökkäys? Jaa, on hyvä kysymys. Pitäis varmaan Miro saada peittyä itse aisossa ensimmäinen. Sillähän se on oikeastaan joukkoja aika paljon tehnytkin tänä vuonna. Miro atleetti suolla. Miro pitäisi saada pysymään poketissa ja ei pääse tekemään koiruuksia. Siihen vaihtuu tämä hyökkäysvuoro. Donovan Williams ottaa hyökkäysvuoron omalle joukkueelle. Syötön katkulla puolestaan Antti Myllylä ottaa pallon peitetyllä pallon rähmäyksellä pallon takaisin ja hyökkäysvuoro takaisin Northern Lightsille. Myllylä on mestarien mestari. Jaa. Mestari. Myllylä on mestarien mestari. Mestarien mestari. Mestari. Myllylä on mestarien mestari. Jaa. Mestarien mestari. No ennen juhannusta Roosters tarjoili Northern Lightsille shokkihoitoa heti ottelun alkuun ja reilu viikko sitten Crocodiles teki tuo sama temppu. Miten Northern Lights tänään huolehtii siitä, että Taht ei toista tuota ensimmäisen neljänneksen traditiota? Jaa, mitä ei passa niitä virheitä tehdä ja Siihen vaihtuu tämä hyökkäysvuoro. Donovan Williams ottaa hyökkäysvuoron omalle joukkueelle. Syötön katkulla puolestaan Antti Myllylä ottaa pallon peitetyllä pallon rähmäyksellä pallon takaisin ja hyökkäysvuoro takaisin Northern Lightsille. siinäkään se pähkinänkuoressa. Mestarien mestari. Myllylä on mestari. Myllylä mestari. Myllylä on mestarien mestari. Siellä Antti Myllylän jalkaa hoivataan, koska siinä kengän kiillotustoimenpiteestä oli kyse. Mestarien mestari. Jaa. Mestari. Myllylä on mestarien mestari. Mestarien mestari. Mestari. Myllylä on mestarien mestari. Jaa. Mestarien mestari. Myllylä. Mestarien mestari. Miten puolestaan pysäytetään Miro Kadmirin johtama vantaalaishyökkäys? Jaa, on hyvä kysymys. Pitäis varmaan Miro saada peittyä itse aisossa ensimmäinen. Sillähän se on oikeastaan joukkoja aika paljon tehnytkin tänä vuonna. Miro atleetti suolla. Miro pitäisi saada pysymään poketissa ja ei pääse tekemään koiruuksia. Siihen vaihtuu tämä hyökkäysvuoro. Donovan Williams ottaa hyökkäysvuoron omalle joukkueelle. Syötön katkulla puolestaan Antti Myllylä ottaa pallon peitetyllä pallon rähmäyksellä pallon takaisin ja hyökkäysvuoro takaisin Northern Lightsille. Myllylä on mestarien mestari. Jaa. Mestari. Myllylä on mestarien mestari. Mestarien mestari. Mestari. Myllylä on mestarien mestari. Jaa. Mestarien mestari. No ennen juhannusta Roosters tarjoili Northern Lightsille shokkihoitoa heti ottelun alkuun ja reilu viikko sitten Crocodiles teki tuo sama temppu. Miten
Nortalaiset tänään huolehtii siitä, että Taht ei toista tuota ensimmäisen neljänneksen traditiota. Jaa, nyt ei passa niitä virheitä tehdä ja Siihen vaihtuu tämä hyökkäysvuoro. Donovan Williams ottaa hyökkäysvuoron omalle joukkueelle. Syötön katkulla puolestaan Antti Myllylä ottaa pallon peitetyllä pallon rähmäyksellä pallon takaisin ja hyökkäysvuoron takaisin Northern Lightsille. siinä kanssa pähkinänkuoressa. Mestarien mestari. Myllylä on mestari. Myllylä mestari. Myllylä on mestarien mestari. Siellä Antti Myllylän jalkaa hoivataan, koska siinä kengän kiillotustoimenpiteestä oli kyse. Mestarien mestari. Jaa. Mestari. Myllylä on mestarien mestari. Mestarien mestari. Mestari. Myllylä on mestarien mestari. Jaa. Mestarien mestari. Myllylä. Mestarien mestari. Miten puolestaan pysäytetään Miro Kadmirin johtama vantaalaishyökkäys? Jaa, hyvä kysymys. Pitäis varmaan Miro saada piettyä itse aisossa ensimmäinen. Sillähän se on oikeastaan joukkoja aika paljon tehnytkin tänä vuonna. Miro atleetti suojella. Miro pitäisi saada pysymään poketissa ja ei pääse tekemään koiruuksia. Siihen vaihtuu tämä hyökkäysvuoro. Donovan Williams ottaa hyökkäysvuoron omalle joukkueelle. Syötön katkulla puolestaan Antti Myllylä ottaa pallon peitetyllä pallon rähmäyksellä pallon takaisin ja hyökkäysvuoro takaisin Northern Lightsille. Myllylä on mestarien mestari. Jaa. Mestari. Myllylä on mestarien mestari. Mestarien mestari. Mestari. Myllylä on mestarien mestari. Jaa. Mestarien mestari. No ennen juhannusta Roosters tarjoili nortalaisille shokkihoitoa heti ottelun alkuun ja reilu viikko sitten Crocodiles teki tuo sama temppu. Miten nortalaiset tänään huolehtii siitä, että Taht ei toista tuota ensimmäisen neljänneksen traditiota? Jaa, nyt ei passa niitä virheitä tehdä ja Siihen vaihtuu tämä hyökkäysvuoro. Donovan Williams ottaa hyökkäysvuoron omalle joukkueelle. Syötön katkulla puolestaan Antti Myllylä ottaa pallon peitetyllä pallon rähmäyksellä pallon takaisin ja hyökkäysvuoron takaisin Northern Lightsille. siinä kanssa pähkinänkuoressa. Mestarien mestari.